ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään meillä on aiheena, kuinka kasvattaa pakaroita kotona. Ja koska tämä on mun ensimmäinen video, niin ajattelin ihan äkkiä kertoa vähän itsestäni. Elikkä on personal trainer ja oma treenikokemusta löytyy jo yli 10 vuoden ajalta. Ja Instagramissa teen nimellä mssannamaria treeniaiheisia videoita ja tipsejä. Ja siellä teen kaiken englanniksi, mutta olen jo pidempään halunnut aloittaa suomenkielisen YouTuben, joten tässä sitä nyt ollaan. Joten pidemmittä puheita, eiköhän aloita meidän aiheella. Multa kysytään tosi usein, onko tulosten saaminen ylipäätänsä mahdollista, kun treenaa kotona? Niin vastaus on, että on ehdottomasti mahdollista, mutta siinä on tiettyjä keinoja ja tipsejä, mitä kannattaa ottaa haltuun, kun kotona tykkää treenata. Tänään me käydään pakaroiden osalta läpi parhaat liikkeet pakaroiden kasvatukseen, miten niitä liikkeitä voi progressoida ja sitten miten tehdä siitä treenistä vielä vähän haastavampaa, jolloin saa vielä parempia tuloksia. Eli ekaksi me aloitetaan niin sanotulla glute bridge liikkeellä, joka tarkoittaa lantion nostoa selälle. Eli jos sulla on joukomatto, niin ota se. Ja käy selälleen makaamaan kantapäät maassa. Ja siitä lähdet nostamaan lantiota ylös. Ja kun sä pääset yläasentoon, niin puristat pakaroita niin paljon kuin vaan pystyt. Ja vatsa pysyy koko aika liikkeellä. Ja sit lähdet takas alas sillä tavalla, että se tunto pysyy koko aika pakaroissa. Ja sit sieltä vaan takas ylös ja alas ja ylös. Ja tän liikkeen pystyy tehdä myös yhdellä jalalla, jolloin se on totta kai vähän haastavampi. Ja mä itse tykkään laittaa jalan tähän reiden päälle ja sieltä sit ihan sama juttu vaan tällä yhdellä jalalla. Eli tuot lantion ylös ja puristat työtä tekevän jalan pakaraa koko aika. Ja se tunto pysyy siellä. Ja jos sä kokeilet tätä, niin tää on ehdottomasti haastavampi kuin että molemmat jalat olis maassa. Tähän glute bridge liikkeeseen mulla on kaksi eri progressiota. Eli jos kotoa löytyy käsipaino, niin käytä sitä. Tai jos löytyy pitkä vastuskuminauha, niin käytä sitä ja ehdottomasti suosittelen näitä molempia hankkimaan minimivarusteina kotitreenaamiseen. Eli aloitetaan vastuskuminauhalla. Eli jos tehdään kahden jalan glute bridge, niin silloin laitetaan jalkapohjien alle ja se vedetään päällä tähän lantiolle ja sitten vaan sama juttu. Ja liike kannattaa tosissaan tehdä aina vähän hitaammin, jolloin saa pidettyä sen paineen paremmin siellä lihaksilla. Seuraavaan käsipainolla, ja tähän suosittelen, jos löytyy pientä käsipyyhettä, niin ota se ehdottomasti mukaan. Eli se tulee tähän suojaksi, tähän lantion päälle. Ja sitten vaan käsipaino laitetaan tähän näin. Ja sieltä taas ylös. Seuraavana meillä on hip thrust, eli lantion nosto penkkiä vasten. Ja siihen sä tarvit jonkunnäköisen rahin tai penkin, jota käytät siinä. Eli ihan sama juttu niin kuin lantion nosto selällään. Eli käyt tähän lantion nosto asentoon, selkä penkkiä vasten, jalat tukevasti maassa. Ja sieltä lähdet taas lantiota nostamaan sillä tavalla, että sun polvet tulee 90 asteen kulmaan ja vatsa pysyy littanana ja sitten taas tunto on pakaroissa. Puristat niitä niin kovaa kuin vaan mahdollista. Ja sitten taas sieltä vaan samalla tekniikalla. Ensimmäinen progressio tehdään kuminauhalla. Eli taas sama juttu, eli jalkojen alle laitetaan kuminauha. Tuodaan se tähän lantiolle ja sieltä taas pakaroita puristaen ylös. Ja sitten käsipainolla taas sama juttu, eli pyyhe tähän suojaksi. Käsipaino tuodaan tähän. Ja
ja sieltä taas ylös puristaen pakaroita. Seuraavana meillä on bulgarilainen askelkyykky ja tähän sä tarvitset taas rahin tai jonkun näköisen penkin. Eli tuot toisen jalan tähän rahin päälle ja sieltä lähet kyykkäämään alas. Sillä tavalla, että koko paino pysyy koko aika tällä tukijalalla. Ja varsinkin kun halutaan, että tämä liike menee pakaralle, niin lantiota voi kipata vähän sen eteenpäin. Eli nouset täältä ylös. Ja koko aika se tunto pitäisi pysyä täällä pakarassa. Ja tähän voi tosissaan sitten ottaa sen vastuskuminauhan mukaan. Eli silloin sä laitat sen vastuskuminauhan taas tänne jalan alle ja sieltä. Ja sitten taas täältä. Seuraavana meillä on askelkyykky taakse. Eli lähtöasento on tämä, että molemmat jalat on vierekkäin ja sieltä lähdetään sitten kyykkäämään toisella jalalla taaksepäin. Eli tuodaan tämä jalka tänne. Ja tässä liikkeessä, kun halutaan päästä semmoinen pakaralle, voi lätiosaranaa taas kipata hieman eteenpäin, jolloin saadaan se liike tänne pakaroille. Ja sitten täältä tullaan ylös sillä tavalla, että ajatellaan, että puskista maata poispäin itsestään, kun noustaan. Ja tähän sitten taas tämä vastuskuminauha. Eli laitetaan se tänne tukijalan alle. Tullaan, mä tykkään eka tulla tähän ala-asentoon. Ja sitten vielä mahdollisesti vähän kiristää, se saa paremman otteen tästä kuminauhasta. Ja sitten sieltä lähdetään. Ja sama juttu käsipainolla. Eli nyt kun tehdään yhdellä käsipainolla, niin tuodaan se tähän sivulle. Ja toinen käsi voi olla taas suorana tässä tuomaan tasapainoa. Ja sitten taas lähtee. Seuraavaksi meillä on Beast Dance romanialainen maastaveto. Eli tässä aloitusasento on niin, että toinen jalka on vähän edempänä ja toinen on vähän taaempana. Ja sit lähdetään hitaasti kohti maata niin, että tää tukijalan takareisi venyy koko aika. Eli venytyks pitäisi tuntua täällä takana ja polvi saa olla hieman koukussa. Ja tästä kun lähdetään maata kohti, niin selkä ei saa missään vaiheessa pyöristyä, vaan sen pitää koko aika pysyä suorana. Ja sitten täältä tullaan ylös niin, että tunto pitää pysyä pakaralla. Ja voit ajatella, että kun sieltä nouset, niin koko aika pitää pakarassa tuntua sellainen pieni polte. Ja sama juttu vastuskuminauhan kanssa. Eli tuodaan se taas tänne toisen jalan alle. Ja otetaan siitä hyvin kiinni ja tullaan sieltä ylös. Ja sama juttu käsipainolla. Eli taas tähän sivulle ja täältä lähtee. Viimeisenä liikkeenä meillä on tänään hip abduction, eli jalan loitannus sivulle. Ja mä itse tykkään tehdä sen niin, että pidän seinästä tukea. Ja sitten tukijalka pysyy vankasti maassa ja sitten tää toinen jalka lähtee täältä sivulle. Ja mä usein pidän kättä tässä gluteus mediuksen kohdalla, mikä menee tässä näin. Jotta mä tunnen, että se liike oikeasti ottaa sinne ja se lihas tekee töitä siellä.
Ja polvi saa tosissaan olla, tukiaan polvi saa olla tosissaan hieman koukussa. Ja sitten se liike lähtee aina täältä takaa. Tää on näistä oikeastaan ainut liike, mihin suosittelen lyhyttä kuminauhaa. Kaikki muut menee sillä pidemmällä, mutta tähän liikkeeseen tää on aika ehdoton. Eli laitetaan se hieman polvien yläpuolelle tähän kohtaan. Ja sitten taas sama juttu. Ja sitten vielä käsipainolla. Eli käsipaino tuodaan tähän sivulle. Nyt kun ollaan käyty parhaat liikkeet läpi, niin nyt on tarkoitus käydä läpi, miten sä voit käytännössä ottaa nämä haltuun ja osaksi sun treeniä, jotta saat kaikki hyödyt näistä irti. Eli kun tavoitteena on lihaskasvu, niin siinä ehdottomasti avaintekijänä on nousujohteinen vastusharjoittelu, eli niin sanottu progressive overload. Ja se, missä monikotitreeni jää usein vajaaksi, on se, että tehdään samoilla painoilla samoja toistomääräjä. Eli silloin tosissaan tämä nousujohteinen harjoittelu jää toteutumatta. Kun puhutaan lihaskasvusta yleisesti, niin tavoite on aina lisätä vastusta, eli tässä tilanteessa painoja. Eli jos sä saat vaikka ensimmäisenä kehon painolla tehtyä sen tavoite toistomäärän, niin seuraavaan settiin sä lisäätkin painoja. Ja tässä me käytiin just läpi, eli sä voit käyttää käsipainoja tai sä voit käyttää vastuskuminauhoja. Ja sä voit myös tehdä niin, että sä käytät vaikka vastuskuminauhaa ja käsipainoja siihen lisäksi sellaisessa liikkeessä, missä se onnistuu. Jotta sä saat vaan sitä vastusta mahdollisimman paljon ja aina pikkuhiljaa kasvatettua sitä. Seuraava progressio, varsinkin silloin kun painot on rajallisia, on se volyymi. Eli sanotaan, että sä saat tehtyä vaikka 8 toistoa, niin seuraavalla kerralla sä voitkin sitten tähdätä 12 toistoon tai 15 toistoon. Eli pikkuhiljaa joka setillä, joka kerralla kasvatat aina vähän sitä volyymia, jotta siitä tulee aina vähän sen haastavampaa. Sitten näistä viimeisenä, ja varsinkin mikä on tosi tärkeä kotitreeneissä, niin se tempo, millä ne toistot tekee. Eli varsinkin kotitreeneissä kannattaa suosia hidasta tempoa. Sillä hitaalla tempolla saat tehtyä kevyistä painoista raskaampia, kun jännityksen alainen aika lihakselle kasvaa. Eli nyt kun ollaan käyty kaikki parhaat tavat läpi, miten kasvattaa niitä pakaroita kotona, niin eiköhän lähdetä treenaamaan. Joten muista tilata kanava, että missaat tulevia videoita. Ja paina peukku ylös, jos tykkäsit videosta. Ja nähdään pian!